mukavaa tiistaita. Se on pregame show. Tänään pelipäivä totta kai. Sen takia tässä äänessä ja kuvissa ollaan. Oulu Kärpät saapuu Barona-areenalle Bluesin vieraaksi. Hetki sittenhän oululaiset täällä vierailulla juuri kävivät ja veivät pisteet mennessään pohjoiseen ja tuo asia korjataan sitten tänään. Blues saapui viikonloppuna roadtripiltä, jossa Vaasassa ja Kuopiossa joukkue vieraili. Lauantaina maukas vierasvoitto Kalpasta rankkarikisassa oli tietysti hyvä uutinen. Huonona uutisena sitten tietysti tuo Kai Kantolan pelikielto, joka aiheuttaa sen, että kokoonpano tänään on seuraavanlainen. Eetu Laurikainen maalissa, Jani Nieminen toisena maalivahtina ykköskentän keskellä, Kim Hirsovits tuttuun tapaan Kai Kantolan paikalle, ykköskentän laitaan nousee Miro Aaltonen, Ville Korhonen 8 ottelun pisteputkessa jatkaa toisessa laidassa ja tapasimme Kollin tuossa aamujäiden jälkeen. Aamujäät just ohi ja rankka viikko taas edessä, mutta jos puhutaan vähän vielä viime viikosta, siinä oli aika rankka pätkä, 4 päivän roadtrippi ja pelejä oli paljon. Se on vaan tässä vaiheessa kautta jaksettava painaa. No joo, että oli tosiaan paljon bussissa istumista viime viikolla, mutta tämä on ihan mukava silloin, että ei tarvi niin paljon reenata, että nyt saa pelata ja sehän on se pääjuttu tässä. Niinhän sitä sanotaan, että tässä kohtaa tehdään sitä sarjataulukkoa ja tässä kohtaa se on vaan niitä pisteitä raavittava. Plussillahan pelit kulkenut kuitenkin alkukautta huomattavasti paremmin nyt tässä kohtaa. Joo, että tämä on tärkeä pätkä nyt, että tosiaan paljon pelejä ennen joulua ja tässä ratkotaan aika paljon kuitenkin sijoituksia, että sitten joulun jälkeen yleensä ne tasaantuu ne sarjasijoitukset. Tämä on tärkeä pätkä meille ja ollaan ihan hyvin saatu pisteet, että vähän aivahdellut toi peli, mutta ollaan kaadettu kuitenkin kärkipurkoita tässä, niin ihan hyvin on mennyt. Niin, siihen alkukauteen verrattuna peli on ollut ihan erinäköistä. Blueshan ei missään nimessä sarjataulukossa ole sillä sijoituksella, mihin me kuuluttaisiin. No ei ole, että aika paljon häsrättiin itse pisteitä siinä alussa, että nyt on pikkasen pystytty kiriin sitä ja nyt on hyvä paikka kirjallisen. No sulla oli itselläkin siinä sen lisäksi tietysti, että nyt oot vaihtanut maisemaa Tampereelta tänne, mutta on ollut loukkaantumista ja muuta, mutta sen jälkeen nyt on peli kulkenut monessa mielessä itselläkin hyvin. No joo, että kyllä siinä alussakin ihan hyvää peliä oli, mutta tehot on uupu, että nyt on tullut tehoja ja muutenkin peli on ollut ihan hyvän olosta, että tuntuu ihan hyvältä tällä hetkellä. Mites noi tehopisteet, sä oot nyt 8 pelissä putkeen saanut nimenlehteen, minkälainen merkitys silloin, että tämmöisiä onnistumisia tulee myös? No kyllähän se semmoista itseluottamusta antaa ja fiilistä, että ei sitä nyt silloin tule mietittyä, mutta kyllä se niin sen päivittäiseen tekemiseenkin antaa sitä fiilistä. No tänään on Kärpät taas kylässä täällä, ei tästä ole kauan kuin viimeksi Oulun porukka täällä kävi ja se peli ei tietysti onnistunut millään lailla. Tänään tietysti lähdetään siitä muuttamaan. Joo, että viimeksi oltiin vähän unessa siinä alussa tauon jälkeen. Nyt pitää saada terävä ensimmäinen erä ja viime pelissä pelattiin hyvin se viimeinen erä, niin semmoista kiekkoa pitää tänään pystyä pelaamaan koko peli. Niin, Kärpät on kova joukkue, että siellä on tietysti nimekäs ryhmä ja muuta, että siinä ei auta. Pitää olla hereillä koko ajan, että se on semmoinen porukka, että siellä löytyy joka kentästä sitten ratkaisijoita. Joo, että on laaja ryhmä ja taitava porukka, että on hyvät hyökkäjät, hyvät pakit. Että pitää olla hereillä tosiaan koko ajan, että varallinen ryhmä. Mut kannattaa ihmisten varmasti tänään tulla paikalle katsoa, että nyt tulee niinku Bluesin kuittaus siitä edellisestä tänään. Joo, totta kai. Kaikki hallii vaan. Hyvä, kiitti Kolle. Puolustajina ykkösen takana Kalle Kaijomaa ja Niklas Tikkinen. Kakkosketjun keskellä Bracken Kearns, laidoilla Stefano Giliatti ja Roope Talaja, Olli Malmivaara ja Jere Seppälä puolustajina. Kolmas ketju Sim Liivik keskellä laidella, Artem Josafov ja Robert Rooba, Mikko Kuukka ja Viktor Westermark pakkiparina siinä. Nelosketju Peter Tiivola keskellä, Jari Sailio ja Timi Lahtinen laidoilla. Ryan O'Connor 7. puolustaja. Tänään kannattaa siis saapua hallille seuraamaan varmasti tiukkaa liigaottelua, kun Kärpät saapuu Bluesin vieraaksi. Bluesillahan 4 ottelun viikko luvassa. Lauantaina matkataan Tampereelle, johon luvassa kauden suurin fani tai kannattaja matka. Ja sinne kannattaa ilmoittautua mukaan. Sinne lähdössä satoja Blues-faneja tuohon Ilves Blues-otteluun. Hinnat alkaen 20€ jäsenille, joten edullisesti pääsee mahtavaa tapahtumaan mukaan. Käykää siis tänään ottelussa ilmoittautumassa mukaan myös tuohon. Mutta ennen muuta tänään nähdään siis areenalla Blues Kärpät ottelussa.